No niin, nyt on taas sähköt pois. Tässä on KVVn, K2VVn Sauvignon Blanc myös kädessäni Western Capeista. Viritin tuohon kameratelineeseen otsavampun. Tuo parhaat paikallisesta maastosta ja hedelmästä vuoden hienostuneen valikoiman vintage-viinejä, jotka pysyvät uskollisena etelä-afrikkalaiselle sydämelle. Klassinen valkoviini, joka on rapsakka, hieno ja virkistävä, sekä trooppisia gooseberry, mikä se onkaan, en muista. Ja granadillakin aromeissa vielä löytyy. Aika kirkkaan oloinen. Nyt on vähän sormenjälkeäkin näkyy. Toi palo on niin penteleen kirkas. Vähän semmonen makeahko ja hedelmäinen aromi. Mutta ihan kiva. Aika semmonen raikas kuitenkin. Vähän hapan, mutta sitten semmoinen pehmeä, melkein aprikoosi tulee mieleen, tai persikka, jälkimaku. Ihan kiva, ei mitenkään erikoinen, mutta ihan ok. 3/5.